Moikka. Tänään tämmönen pikkasen spontaanimpi video. Ja tässä videossa on nyt paljon huonompi äänenlaatu kuin mun videoissa yleensä. Ja se johtuu siitä, että mä oon nyt reissussa ja mulla ei ole mikrofonia mukana. Et tänään oli aika rankka päivä. Ja mä halusin nyt niin tulla kertomaan vähän, että mitä tänään tapahtui. Ja tällainen sisältövaroituksena jo valmiiksi, että tällä videolla tulee aika niin henkilökohtaista ja intiimiä settiä, että jos sua häiritsee se semmonen, että joku ihminen puhuu asioista, jotka liittyy hänen jalkoväliin, niin ei kannata katsoa pidemmälle. Mutta no, niin. Ja syy, että minkä takia mä nyt puhun tällaisia asioita täällä julkisesti, niin johtuu ihan siitä, että mä haluan jakaa tietoa. Koska nyt nämä asiat, mistä mä tässä puhun, niin näistä ei vaan niin kuin puhuta. Että tästä aiheesta niin ei ole niin kuin saatavilla tietoa. Ja mun mielestä nämä asiat on nyt semmosia, joista pitäisi aivan ehdottomasti niin puhua paljon enemmän. Ja myös niin kuin lääkäreiden ja transpolin ja muiden niin pitäisi jakaa tästä aiheesta niin kuin paljon enemmän tietoa. Elikkä kyseessä on siis nyt tää mun detransitioprosessi ja siihen liittyvät asiat ja ylipäätään niin kuin nyt transhoitoihin liittyvät asiat, jotka eivät ole niitä mukavia aurinkoisia ja sateenkaaren värisiä. Eli tänään siis kävin hormonipoliklinikalla, missä nyt niin kuin tutkitaan mun tämmöstä niin kuin yleisterveydentilaa. Ei siis psyykkistä terveydentilaa, vaan fyysistä terveydentilaa. Ja nyt ne, ketkä ei tiedä, niin transpolihan niin ei itse niin määrää mitään hoitoja tai niin kuin hormoneja tai mitään muutakaan, vaan transpoli on niin kuin psykiatriapaikka. Se on niin kuin psykiatrian poliklinikka. Ja sitten nyt se jengi, joka nyt sitten hoitaa näitä kaikkea niin kuin lääkeasioita, kuten niitä hormoneja ja tämmöisiä, niin ne on gynekologeja. Eli niin kuin, se on niin kuin, ne on eri ihmiset, eri lääkärit. Ja tätä transhoitoa, niin tätä hormonihoitoa niin järjestetään tuolla hormonipoliklinikalla, joka on niin kuin, ton naisten klinikan semmoinen niin kuin alainen yksikkö, ja siellä hoidetaan myös kaikkea niin kuin lapsettomuusjuttuja ja tämmöisiä, niin tämä niin kuin transhomma, niin transhommaan liittyvät nämä hormonijutut on kanssa nyt siellä poliklinikalla. Elikkä siellä kävin tänään, ja olen käynyt siellä monta kertaa aiemminkin, mutta nyt kävin siis aika laajoissa verikokeissa, ja sieltä nyt sitten paljastui asioita, ja siellä nyt sitten keskusteltiin tänään siellä gynellä, että mitä nyt tapahtuu ja tämmöstä. Niin mitä nyt sit mun verikokeista selvisi, niin oli se, että aivoissa tai aivolisäke on nyt semmonen, joka tuottaa jotakin hormonia, jonka nimeä mä nyt en muista, mutta niin kun se on tämmönen hormoni, joka niin kun vaikuttaa naisilla kuukautiskiertoon ja tämmöiseen. Ja mulla nämä hormonimäärät oli voimakkaasti koholla. Ja se kuulemma se syy, että minkä takia se oli koholla, niin johtuu nyt siitä, että koska mulla ei ole estrogeenituotantoa. Eli multa on siis leikattu irti munasarjat. Niin mun keho ei niin kun tuota luonnollisesti mitään hormonia, niin kun, siis sukuhormonia. Niin nytten se aivolisäkkeen tuottama hormoni, niin se ei saa nyt niinku vastetta estrogeenista. Eli sen takia niinku aivot nyt niinku tykittää sitä hormonia. Ja tämä on siis semmoista, mikä niinku normaalisti tapahtuu naisilla niin vaihdevuosien aikaan. Eli nyt tämä mun niinku tila on, mikä mulla niinku nyt on fyysisesti, niin eli mulla on niinku nyt niinku periaatteessa vaihdevuodet, tosin niinku pahat sellaiset, koska niinku mun keho ei tuota mitään hormonia enää. Niin, ja mitä muuta tästä kaikesta nyt seuraa, niin mulla on nyt sitten mitä tästä seuraa tästä hormonittomuudesta, niin on se, että mulla on niinku kohonnut osteoporoosiriski. Ja mulla ilmeni myös hyvin voimakas D-vitamiinivajaus. Et mun niinku D-vitamiinitasot on alle 50% siitä, että mitä niinku niiden suositellaan olevan.
Ja tämä on aika mielenkiintoista, koska mä olin jokin aika sitten vuoden tropiikissa. Ja myöskin viime kesä Suomessa oli aika, niin kuin, aika aurinkoinen ja mä olin silloin hyvin paljon ulkona, että yli istuskeli vaan puistossa kaikki päivät. Et se on aika mielenkiintoista, että miksi mun niin kuin D-vitamiinitasot on näin alhaiset. Mutta tämän vuoksi nyt sitten mun pitää aloittaa semmoisen niin kuin voimakkaan D-vitamiinivalmisteen ottaminen. Ja koska mulla nyt on tää kohonnut osteoporoosiriski liittyen nytten tästä mun hormonittomuudesta, niin mun täytyy vetää myös kalkkia. Eli mulle määrättiin nytten ihan reseptillä niin semmonen niin kuin D-vitamiinikalkkivalmiste, jota mun nyt pitää ruveta käyttämään ihan säännöllisesti. No, sen lisäksi mulla on kohonnut sydän- ja verisuonisairauksien riski. Eli mun niin kuin riski saada aivoinfarkti tai sydäninfarkti niin on nyt koholla. Ja mitä muita oireita mulla nyt sitten on, niin mulla on muita niin kuin ihan vaihdevuosioireita. Eli siis yöhikoilua, kuumia aaltoja ja tämmöstä. Ja mun univaikeudet, siis mulla on pahoja uniongelmia ollut pidemmän aikaa jo, niin nekin todennäköisesti on nyt linkittynyt tähän mun niin kuin hormonitasoon ihan näihin. Jotka nyt siis todennäköisesti liittyy myös siihen, että mulla siis ei ole omaa hormonitoimintaa ja mä oon käyttänyt testosteronia kauan. Ja testosteroni on nyt semmoinen aine, jota mun kehossa ei kuuluisi olla, koska mä oon biologinen nainen. Eli mä oon niin kuin, suoraan sanoen paskonut mun niin kuin, koko kropan niin kuin hormonitoiminnan hyvin monella erilaisella tasolla. Ja nyt uusi juttu, mikä nyt tällä lääkärikäynnillä selvisi, on se, että tämä estrogeenivaje aiheuttaa myös alapään limakalvojen ärtyneisyyttä. Ja mä en tiennyt, että se liittyy tähän. Eli mulle on siis tehty myös emättimen poisto, mikä siis tarkoittaa sitä, että mun niin kun syvyys tuolta jalkovälistä on ehkä niin kun 0,5 senttiä. Ja niin, ja se on siis, että mä vältän itse kokonaan koskettamista sinne, niin kuin, reijän kohdalle. Ja mä en myöskään niin kuin, ole antanut mun kumppanin koskea sinne, koska se vaan niin kuin, sattuu niin paljon. Niin tänään siis siellä Gynellä nyt sitten menin ihan niin kuin, tuoliin jalat haaralla ja he nyt sitten vilkasivat, että miltä siellä näyttää. Ja heidän, niin kuin, se, kun he koski sinne, niin se sattui tosi paljon, mainitsin siitä. Ja he sanoivat, että joo, että se liittyy ihan tähän niin kuin, niin kuin estrogeenivajaukseen. Ja no, muita ikäviä oireita, mitä minulla nyt on, se, että mä kaljunnun tästä niin kuin ohimolta. Ja se taas on niin kuin testosteronin vaikutusta. Ja että se syy, että minkä takia mulla on melkein kaikissa mun videoissa, niin huivi päässä johtuu siitä, koska mä yritän peittää sitä. Ja nyt mun kampaus on tämmönen, että mä oon niinku tahalteen vetänyt nyt täältä takaa niinku hiukset tähän eteen, koska mä koitan peittää nyt sitä kaljuuntumista. Ja no, muita testosteronivaikutuksia on se, että mulla kasvaa parta. Eli niinku se ei myöskään lähde pois, ja myös tää ääni, mikä mulla on, niin se ei lähde pois. Että joudun siis, ihan niinku useita kertoja viikossa, siis ihan pinseteillä nypin, niin kaikki karvat irti tästä naamasta. Ja myöskään sekään ei lähde pois. Ja täällä nyt sitten mietittiin tätä tilannetta tänään siellä lääkärissä ja päätettiin nyt sitten, että mulla aloitetaan estrogeenihoito. Mikä hoidetaan nyt niinku semmoisilla ihoon laitettavilla laastareilla. Ja se nyt syy, minkä takia mä tähän päädyin, niin mähän on siis aiemmin ollut näitä tämmöisiä hormonihoitoja vastaan, koska mä oon niin kauan laittanut mun niinku kehoon jotakin ylimääräistä, mitä sinne ei kuulu, niin mua vaan niinku, mä oon niin kyllästynyt kaikkeen tämmöisiin niinku keinotekoisiin hormonivalmisteisiin ja tollaisiin, niin mä en niinku halunnut aloittaa sitä, mutta nyt kun sitten keskusteltiin tästä, että mitä kaikkea riskejä tästä niin kuin hormonittomuudesta ja tämmöisestä on, niin mä nyt sitten päädyin, että tämä nyt on sitten se pienemmän riesantie, että se vaan nyt on niin kuin
Ja niin, sen kanssa lääkäri nyt mainitsi, että mä oon siis tällä hetkellä 32-vuotias. Ja nyt nämä oireet, mitä mulla on, niin on sellaista, mitä mulla ei pitäisi olla. Siis mitään tämmöisiä niin kuin vaihdevuosijuttuja tai tämmöisiä, niin ei pitäisi olla tyli ennen kuin mä oon 50. Elikkä mä oon nyt niin kuin ennenaikaisesti raihnaistunut nyt näiden transjuttujen takia. Mä oon niin kuin ennenaikaisesti rappeutunut. Ja eli tätä nyt niin kuin koitetaan jarruttaa nyt sitten tällä mun niin kuin, tällä niin kuin estrogeenihoidon aloittamisella. Ja tää on nyt ihan totaalisen perseestä, että koska mä joudun nyt käyttää yli 20 vuotta niin tämmöistä estrogeenihommaa. Että ja mä siis voisin olla ottamatta sitä, mutta vähän tuli semmoinen olo, että kai se nyt sitten kannattaa. Ja nyt toinen juttu, että minkä takia tämä nyt aloitetaan, tämä estrogeenihomma, on se, että niin kun mä elättelin toivetta, että tämä mun niin kun emättimen poisto olisi jotenkin niin kun voitu tehdä tekemättömäksi. Et mähän en siis niin kun tiennyt, että mitä mulle on oikeastaan tehty tonne alas, että kun on vaan puhuttu aina siitä, että niin kun emätin ommellaan umpeen, eli mä niin kun en tiennyt, että mitä sinne on nyt niin kun, niin kun konkreettisesti tehty, että mitä kudoksia siellä vielä on ja mitä siellä ei ole. Kun mä huomasin siis sen jälkeen, kun mä kävin tässä operaatiossa, se on siis tehty mulle vuonna 2014, niin kun puhuttiin siitä, että tässä operaatiossa nyt niin kun, limakalvot otetaan irti, niin mä en niin kun oikeastaan tiennyt, mitä se niin kun tarkoittaa. Eli mä en niin kun tiennyt, että mitä elimiä mulla nyt enää on tuolla alhaalla ja mitä mulla ei ole. Sen mä tiedän vaan, että niin kun syvyyttä mulla niin kun on tyyli joku 0,5 senttiä. Niin. Mä oon niinku Transpolin, sen psykiatrin kanssa on niinku keskustellut tästä aiheesta aiemmin. Mä oon niinku kysynyt häneltä, että niinku voidaanko se tyyli avata sen ne ompeleet sieltä ja oisko sitten sen jälkeen asiat vaan tyyli ok. Niin Transpolin lääkäri oli sanonut mulle, että joo, että niinku, kyllä se pitäisi niinku olla vaan niinku tyyli avattavissa. Niin tänään sitten niinku kysyin ihan niiltä gyne-ihmisiltä, että voisiko he niinku vilkaista tuonne alas, että miltä siellä näyttää, että kun mä en oikeastaan edes niinku itse tiedä, niin he sitten, se gyne, kenelle mä puhuin, niin se sanoi, että niinku hänellä ei ole oikeastaan nyt tästä asiasta mitään kokemusta, joten hän kävi hakea siihen nyt toisen gynen. Ja ne sitten siinä lueskeli mun leikkauskertomusta, siis se on semmoinen paperi, jota mä en ole itse edes nähnyt, niin hän sieltä sitten lueskeli, että mitä mun leikkauksessa on oikeastaan tehty, ja sitten hän niin kuin vähän kertoi mulle siitä, eli siellä leikkauksessa on nyt siis poistettu munasarjat ja kohtu niin kuin kokonaan, mutta sen lisäksi, mitä siellä on tehty, on se, että multa on niin kuin, kun siis vaginahan on siis nyt semmoinen periaatteessa semmoinen putki, niin siinä leikkauksessa on nyt niin kuin irrotettu niin vagina niistä muista sisäelimistä, esimerkiksi se on irrotettu nyt virtsarakosta ja sitten peräsuolesta, että siitä on niin kuin tullut nyt semmoinen niin kuin irrallinen juttu, kun normaalisti se on niin kuin kiinnittynyt niihin muihin sisäelimiin. Niin, multa on nyt niin kuin irrotettu se niin kuin vagina näistä muista elimistä, ja sen jälkeen se on niin kuin napsastu poikki ja otettu pois sieltä kokonaan. Eli mulla ei ole niin niitä elimiä siellä enää. Niin siis kaikki ne kudokset, joiden mä nyt toivoin olevan paikallaan, niin niitä ei ole enää. Elikkä niin kun mulla nyt on se 0,5 senttiä syvyyttä tuolla alhaalla. Sen jälkeen on ompeleet, ja niiden ompeleiden takana ei ole mitään. Ja tää niinku juttu tuli nyt niinku mulle tänään uutena. Ja siitä nyt sitten kyselin, että onko niinku sille mitään tehtävissä. Niinku, koska mä niinku toivoin, että mä olisin niinku saanut takas nyt sen, että mitä on nyt sitten leikattu
pois, niin se nyt sitten tuli tänään selville, että sitä ei saa enää takaisin, että se on nyt niinku poistettu kokonaan sieltä. Niin tota, siitä nyt sitten nämä kynet sanoi, että mulle niinku voitais tehdä niinku uusi leikkaus, jossa nyt niinku lähettäis rakentamaan niinku uutta vakinaa. Eli mä nyt ymmärsin, että se olisi periaatteessa vähän samankaltainen asia kuin mitä transnaisille tehdään, eli siis biologinen mies, joka haluaa naiseksi, niin niillähän nyt tehdään niinku semmoinen vaginan rakennusleikkaus, mutta se on nyt semmoinen, mistä, mihin niinku mä en haluais ruveta. Koska niinku mä oon nyt ihan oikeasti saanut niin tarpeekseni kaikista leikkauksista, että sen takia niin mä en aio laittaa niinku uusia tissejäkään, koska siis multa on niinku ne, ketkä ei ole nyt aiemmin kattonut mun aiempia videoita, niin mulle on siis tehty mastektomia, eli multa on niinku rinnat poistettu kokonaan. Niin tota, se syy, että minkä takia mä en halua nyt uusia rintoja, on se, että koska mä joutuisin laittaa silarit. Ja mulla on siis ollut alkujaan ihan aidot rinnat, mutta ne on otettu irti. Eli mä en niinku saa enää takaisin sitä, mikä on aitoa. Et kaikki, mikä nyt niinku tämän jälkeen laitettaisiin, niin olisi feikkiä. Ja niinku mä nyt oon niin kyllästynyt feikkaamiseen, että mä en niinku halua enää mitään sellaista, mitä mun kehossa ei enää ole. Niin tota, niin mä sitten totesin, että en mä niinku halua semmoista niinku uuden vaginan rakennusleikkausta, että sekin olisi ihan feikki, että mulla on ollut aito, ja sitä ei niinku ole enää, sitä ei niinku saa takaisin. No ne gynet siinä sitten pähkäili, ja he sitten ehdotti, että niinku mulle voitaisiin tehdä nyt semmoista niinku venytyshoitoa tonne alas, mikä on siis sellaista, mitä joillekin intersukupuolisille tehdään. Eli siis jotkut, siis on olemassa semmoisia intersukupuolisia ihmisiä, ketkä on siis muuten ihan niin kuin naisia, mutta heille ei jostain syystä ole niin kuin kasvanut vaginaa. Eli heillä on niin kuin siinä kohtaa tuolla alhaalla, missä niin kuin normaaleilla naisilla olisi ihan niin kuin kunnolla niin kuin syvä vagina, niin heillä saattaa olla siinä vaan niin kuin kuoppa. Niin näille ihmisille pystytään tekemään sitten niin kuin, tai niin kuin saamaan sitä syvyyttä lisää tonne alas semmoisella, niin kuin, että lähdetään venyttää sitä kuoppaa niin kuin sisäänpäin. Niin tota, ja kuulemma, kun sitä venytystä lähdetään tekemään, niin jos tuolla alhaalla on niin kuin jotain niin kuin edes vähän limakalvoja, niin kuulemma ne limakalvot niin kuin lähtee sit, niin kuin kasvaa sitten et, niin kuin sinne sisäänpäin. Että kun saadaan niin kuin venytettyä sitä syvyyttä sinne, niin sinne limakalvot niin myös niin kuin voi kasvaa sinne koko syvyydelle. Ja mulla on olemassa niin kuin vielä limakalvoja tuolla alhaalla. Pystyn siis niin kuin intiimeissä tilanteissa niin kuin kostumaan ihan sillä lailla, että en niin kuin huomaa eroa siihen niin kuin leikkausta edeltävään tilanteeseen, että siis pystyn kostumaan hyvinkin paljon tuolta alhaalta. Niin, eli mulla on siis siellä limakalvoja. Niin nyt niin kuin siellä venyttämisellä nyt sitten voitaisiin saada sitä syvyyttä lisättyä, kun mulla on siis nyt se 0,5 senttiä. Ja, tota, ja sitten ne, että et ne limakalvot sitten lähtisi kasvaa. Eli sitä voitaisiin, että niinku semmoista voitaisiin nyt saada aikaiseksi. Mutta mun kohdalla on nyt mutkia matkassa, koska mä en ole tämmöinen intersukupuolinen, vaan että multa on niinku leikattu irti, eli mulla on siellä arpikudosta. Ja, tota, ja ne gynet ei nyt sitten ollut varmoja, että kuinka realistista se on, että millaisia lopputuloksia tästä voitaisiin saada. Ja he nyt joutuu sitten kuulemma ihan kokoustamaan tästä aiheesta, että ne sanoo, että ne niin kuin keskenään pitää nyt semmoisen kokouksen. Ja tota, ne miettii, että mitä nyt niin kuin käytännössä niin kuin mun kanssa niin kuin menetellään. Ja, tota, ja nyt sitten se, mitä se estrogeenihoito siis vaikuttaa, on se, että eli se syy, minkä takia mulla niinku se on, jalkoväli on niin kosketusherkkä, johtuu nyt siitä estrogeenivajeesta. Ja, tota, ja jotta mulle nyt voitaisiin tehdä tätä tämmöistä venytyshoitoa, niin tarvitaan lisää kosteutta ja kimmosuutta sinne limakalvoihin, ja se estrogeeni nyt niinku lisää sitä. Ja mulle määrättiin nyt 2 estrogeenivalmistetta, joista toinen on nyt semmoinen niin kuin iholle laitettava laastari, jota pitää vaihtaa joku 2 kertaa viikossa.
Ja sit mulle määrättiin estrogeenivoide, jota mun pitää niinku ruveta laittaa nyt tonne alas. Elikkä mä nyt aloittelen tässä niinku tämmösellä kevyellä venyttelyhoidolla, mikä toteutetaan nyt niin, että nyt sinne kuoppaan, mikä on nyt on sen entisen vaginan paikalla mulla tuolla alhaalla, niin mun pitää laittaa sinne sitä estrogeenivoidetta ja sit niinku painaa sormella. Ja mun tarvii tehdä sitä joka päivä useamman minuutin ajan. Että sillä lähdetään nyt sitten niinku etenee tässä, mutta ei tiedetä, että kuinka paljon sinne voidaan vaikuttaa. Mutta se ei ole mulle niin nyt niin tarkkaa, että miten paljon sitä syvyyttä sinne tulee, koska mä oon lesbo. Elikkä mä en tule harrastamaan miehen kanssa yhtään mitään. Mut sen mä olin toivonut, että mä olisin niinku toisen naisen kaa voinut käyttää sellaista kaksipuoleista dildo. Niin sitä ei nyt välttämättä sit pysty käyttää, koska voi olla, että mulle ei tule kovin montaa senttiä lisää syvyyttä. Mutta sen verran kuitenkin, että siellä olisi niinku jotain syvyyttä. Ja ja niin kun kirjoitin siis tämmöisen lapun, jonne mä nyt vähän niin kuin kirjoittelin ylös, että mitä asioita mä nyt haluan tällä videolla nostaa esiin. Niin mä vaan niin kuin tänään mulla on ollut niin kuin niin outoja fiiliksiä, että kun mä lähdin sieltä lekurista, niin piti mennä vähäksi aikaa ihan niin kuin vessaa itkemään, kun jotenkin niin kuin tää koko tilanne on niin kuin niin hullu, että niin kuin, että mä niin kuin miten niin kuin mä oon voinut päätyä tähän tilanteeseen, että on niin kuin ihan älytöntä, että niin kuin miksi mä oon niin kuin ikinä päätynyt tekemään mitään niin typerää kuin transhoidot. Niin kuin miksi mä oon ikinä kuvitellut, että niin kuin ne auttais mua yhtään mihinkään. Tää koko tilanne on niinku ihan älytön. Ja nyt sit tulee kaikkea tällaista niinku ylimääräistä shittiä mun niinku koko loppuelämäksi. Kaiken maailman estrogeenihoitoja ja tämmösiä. Osteoporoosia ja univaikeuksia ja tämmösiä, että mä en itse niinku tiennyt näistä mitään, että niinku transpoli ei puhu näistä. Näistä ei niinku ei näistä missään mediassa, ei missään transsukupuolisten foorumeilla tai missään niinku ei niinku kukaan ei puhu näistä asioista, että mä voin ihan niinku ihan rehellisesti sanoa, että kun mä lähdin noihin hoitoihin, niin mä en tiennyt, että mihin mä oon ryhtymässä. Ja sekin on niinku tää niinku koko aihe on semmoinen, että tästä vaan niinku pitäisi niin kun, että siis vaaditaan vielä niin kun todella paljon tarkemmat tutkimukset kuin mitä nyt tällä hetkellä niin transpolilla tehdään, että transpoli ei missään tapauksessa ole niin kun riittävä niin kun yksikkö, ja siis transpolihan on siis semmoinen paikka, että ei siellä niin kun hoideta kenenkään dysforiaa, siellä ei tutkita kenenkään dysforiaa, siellä ei mietitä, että mistä tämä sun dysforia nyt tulee ja mitä sille nyt kannattaisi tehdä, vaan transpolille mennään, jotta saataisiin lääketieteellisiä hoitoja. Ja nyt mun mielestä niin kun tarvittaisiin ehdottomasti semmoinen niin kun erillinen dysforiaklinikka, joka olisi vähän niin kun johonkin syömishäiriöklinikkaan verrattava hoitoyksikkö, joka olisi siis psykiatrinen niin kun terapiapaikka, jossa nyt sitten nämä niin kun sukupuolidysforiasta ja kehodysforiasta kärsivät ihmiset niin kun ohjattaisi. Ja siellä olisi semmoista henkilökuntaa, ketkä oikeasti tietää, mitä he on tekemässä. Eli siellä olisi ihmisiä, ketkä oikeasti tuntee tätä niin kun sukupuoli- ja kehodysforian syntyä. Eli siis eli he niin kun tietää, että miksi niin kun minkälaisista syistä ihmisellä niin kuin nämä tämmöiset dysforian oireet voi johtua, että miksi ihminen haluaa lähteä vaihtaa sukupuolta, miksi niin kuin niin että niin kuin heillä olisi niin kuin kliinistä kokemusta ja osaamista ja asiantuntemusta nyt niin kuin
tästä koko niin kuin trans-ilmiöstä. Ja siellä nyt sitten niin kuin pohdittaisi tätä niin kuin ihmisen transkokemusta semmoisen niin kuin terapian kautta ja mietittäisi sitten, että mitä tällä nyt olisi järkevää lähteä tekemään. Että nykyään tämä meininki on tyyliin sitä, että jaa, koen olevani jotain muuta sukupuolta kuin mitä olen. Olen trans, menen transhoitoihin. Ja tämä on niin kuin nyt se kuvio. Ja tämä on niin kuin tosi tosi väärin. Tämä on niin kuin niin väärin. Mä tosin En nyt tällä videolla puhu tästä aiheesta enemmän, koska mulla olisi nyt tästä asiasta enemmänkin asiaa. Mutta mä oon vaan niin kuin tänään jotenkin, niin kuin musta on tuntunut siltä, että niin kuin miten oikeasti vastuuton tämä koko systeemi on. Ja mä oon ollut niin suuttunut niin kuin tälle koko niin kuin transliikkeelle ylipäätään, että miten niin kuin, siis kukaan terve ihminen ei koe olevansa jotain muuta kuin mitä hän on. Ja siis transsukupuolisuudessa on kyse siitä, että sä koet hyvin vahvasti olevasi jotakin, mitä sä et ole. Mä oon nainen. Sukupuoli on niin kun mun fysiologinen ominaisuus, samalla tavalla kuin mun ihonväri. Ja nyt se, että mä koen olevani jotakin muuta kuin mitä mä olen, niin se ei ole tervettä. Ja niin kun kukaan terve ihminen ei koe näin. Että niin kuin tässä koko transilmiössä on niin kuin, tai niin kuin transkokemuksessa voi olla taustalla hyvin paljon muita ilmiöitä, jotka nyt niin kuin aiheuttaa sitä tai pahentaa sitä. Et mä nyt oon tavannut joitain semmoisia ihmisiä, niin kuin ihan IRL, ketkä on kokenut olevansa transsukupuolisia, mutta he on sitten niin kuin, vaihtanut mieltään, että he on niin kuin tajunnut, että niin kuin, että ei he ole, vaan heidän tässä niin kuin tilanteessa on kyse jostakin muusta. Ja lisäksi mä oon lukenut hirveän kasan niin kuin netistä ihmisten kertomuksia, joissa he on niin kuin, ollut joskus dysforisia, mutta he eivät ole enää, tai että he on käynyt läpi näitä niin kuin transhoitoja, mutta sitten katunut niitä. Niin mä oon nyt on tällaisten ihmisten tarinoihin tutustunut aika laajalti, niin tulee koko ajan esiin, niin kuin, että heidän taustassa samoja asioita. Eli niin kuin, tämä on hyvin, hyvin laaja ja hyvin, hyvin vaikea niin kuin, psykiatrinen ilmiö tai niin kuin, asia. Että tästä on niin kuin, tullut, että koko niin kuin, transkeskustelu on niin kuin, tosi, tosi niin kuin, yli yksinkertaistettu joksikin niin kuin, ihmeidentiteetti politiikka-asiaksi, vaikka tämä on oikeasti siis tämä on niin kuin lääketieteen asia. Tämä on niin kuin lääkäreiden asia niin kuin miettiä tätä, että miten nyt niin kuin tämmöisiä dysforisia ihmisiä kohdataan ja miten niitä nyt pitäisi hoitaa. Että tämä niin kuin koko transkeskustelu nyt menee, niin kuin, tämä on niin kuin tämmöistä halkipoikkipinoon mutkat suoriksi keskustelua, jossa niin kuin, että jaa, koen dysforiaa, olen trans, tarvitsen hoitoja tai muuten teen itsemurhan tai jotain tällaista. Että niin kuin, ei. Et niin kuin tätä koko ilmiötä pitäisi kohdata vähän samalla tavalla kuin jotain niin kuin anoreksiaa. Että niin kuin anoreksia on myös niin kuin hyvin, hyvin vaikea kehonkuvahäiriö. Ja siinä niin kuin anoreksiassa ja transsukupuolisuudessa on hirveän paljon samaa. Ja anoreksiaan saa niin kuin asiantuntevaa apua. Anoreksiaan on olemassa niin kuin oikeasti asiantuntevia niin kuin terveydenhoidon ammattilaisia, ketkä ei niin kuin ehdota, niin kuin, ei niin kuin kenellekään tule mieleenkään, että nyt niin kuin anorektikkojen sitä niin kuin heidän niin kuin käsitystä itsestään pitäisi ruveta pönkittämään. Niin kuin ei, niin miksi tässä niin kuin transkokemuksessa nyt sitten lähdetään sille tielle? Niin mä oon niin kuin ollut niin tänään niin kuin niin vihainen tälle niin kuin koko transliikkeelle, että miten niin kuin he haluaa niin kuin helpottaa tätä niin kuin hoitojen saamista ja kaikkea. Niin kuin, että ei. Musta tuntuu, että niin kuin tosi monet ihmiset ei vaan niin kuin oikeasti tiedä, että mitä he on tekemässä. Että niin kuin nämä, että kaikki nämä, että mitä vaikutuksia nyt näillä kaikilla asioilla on, niin kuin, että maallikot ei vaan niin kuin tiedä näistä asioista. Tyyliin se aivohormoni, joka nyt on mulla koholla, koska ei ole estrogeenia ja kaikkea tällaista. En mä tiennyt näistä asioista niin kuin yhtään mitään. Ja sitten jotenkin siis varsinkin nuorena, siis yli ei niin kuin kaksikymppisenä osaa vaan niin kuin ajatella sitä, että mitähän mun elämä on nyt niin kuin 30 vuoden päästä. Että kaksikymppisenä ajattelee, että
että mä haluan nyt niin kuin nyt asioita, mutta ei sitä sitten niin kuin ajattele, että mitä vaikutuksia näistä mistäkin on tyyliin niin kuin 30 vuoden päästä. En mäkään ajatellut sellaisia, enkä mä tiennyt, että en mä niin kuin tiennyt, että mitä pitkäaikaisvaikutuksia tyyli jollain niin kuin testosteronin käytöllä on. Ja onhan sillä nytte. Ja sit se on kanssa, niin kuin, mä oon niin kuin, ollut niin kuin, tänään jotenkin niin kuin, että, niin kuin, taas niin kuin, todisteita tästä, että miten oikeasti biologista koko sukupuoli on, miten oikeasti fyysistä kaikki nämä asiat on. Ja miten, niin kuin, että miten on mahdollista, että meidän koko niin kuin, yhteiskunnassa tämä niin kuin, koko transkeskustelu on niin kuin, mennyt, tai niin kuin, siis, tarkoitan siis, miten tämä niin kuin, koko sukupuolikeskustelu on mennyt niin tämmöiseksi, niin kuin, että niin kuin, miten voidaan edes esittää sellainen ajatus, että niin kuin, sukupuoli on joku itsemäärittelykysymys, tai että vain niin kuin, sun identiteetillä olisi nyt merkitystä. Niin kuin, ei, että sukupuoli on niin fyysinen asia, että niin kuin, se, että mä oon nainen, niin on niin fyysistä, niin, kuin, niin monella tasolla, että niin kuin, naiseutta ei voida erottaa niin kuin, biologiasta. Että niin kuin, joo. Mä nyt ehkä jatkan tästä aiheesta toisella videolla myöhemmin, mutta tää nyt oli tämmönen vähän tunteikas reaktiovideo, että halusin niin kuin näyttää nyt ihmiselle niin kuin tätäkin puolta, että miltä tää kaikki niin kuin tuntuu. Et mun varmaan tekstit ylimpää Mun tekstit niinku yleensä on aika semmoista mutteripäätekstiä, joissa ei kauheasti mennä niinku tunnetasolle, mutta siis tää on oikeasti niinku emotionaalisesti hirveän raskas asia. Et kumpa mä olisin jo silloin 20-vuotiaana niin osannut olla tosi kriittinen niinku transkokemusta kohtaan. Et mä lähdin niinku ihan nyt niinku messiin semmoiseen just siihen ajatukseen, mitä mä oon kritisoinut mun blogissa. Ja nyt näissä videoissa sitä, että jos henkilö kokee olevansa trans, niin se ei välttämättä nyt ole merkki yhtään mistään, että se ei niinku tarkoita yhtään mitään. Ja että jos henkilö kokee olevansa vastakkaista sukupuolta, koska hän kokee näin, koska hänen aivot on nyt vastakkaisen sukupuolen aivot, niin ei. Että mä en tiedä, millaiset aivot mulla on, eikä kukaan mukaan tiedä. Että niinku transtutkimuksissa ei tutkita teidän aivorakennetta. Että se, me ei niinku voida vetää tällaisia johtopäätöksiä nyt vaan niinku siitä, että musta tuntuu joltakin. Että niinku se, että minkä takia ihmisille nyt syntyy kaiken maailman kehonkuvahäiriöitä tai identiteettihäiriöitä, niin se on niinku todella niinku laaja kysymys. Ja me ei niinku voida niinku tiivistää sitä nyt niinku yhteen asiaan. Että kumpa mä olisin 20-vuotiaana niin tiennyt nyt nämä kaikki asiat, mitä mä nyt tiedän. Kumpa mä olisin osannut suhtautua näihin asioihin niin kuin tosi kriittisesti. Mä niin toivon nyt tässä kohtaa, että mä olisin välttynyt näiltä ihan kaikilta asioilta, niin kuin kaikilta näiltä asioilta. Että tää on niin kuin ihan perseestä. Että mä tunnen nyt nämä kaikki vaikutukset mun koko kropassa. Että musta tuntuu, että mä oon viimeisen vuoden aikana vanhentunut 20 vuotta. Että mä tunnen nyt mun koko kropassa ihan toisella tapaa. Mä oon niinku ihan toisella tapaa nyt niinku läsnä mun kehossa. Että mä oon maininnut mun aikaisemmilla videoilla, että mulla on todennäköisesti ollut dissosiaatiohäiriö joku 10 vuotta ilman, että mä oon tiennyt. Ja transpoli epäonnistui diagnosoimaan musta niin dissosiaatiohäiriötä. Ja dissosiaatiohäiriö siis aiheuttaa semmoista, että mieli on vähän niin kuin kehosta irrallinen. Että mulla on siis vuosikausia ollut semmoinen olo, että jos nyt mietittäisiin, että mulla olisi sielu, niin musta on niin kuin tuntunut siltä, että mun niin kuin sielu on vähän niin kuin irrallaan mun kehosta. Että se on koko ajan vähän niin kuin tässä mun niin kuin kehon sillä yläpuolella. Että musta on tuntunut, että mä vähän niinku tarkkailen mun kehoa sillä niinku ulkopuolelta. Musta tuntuu, että niinku mä en oo todellinen ja maailma ei oo todellinen. Ja mä oon siis kärsinyt tämmöisestä vuosia. Ja mä en itse tiennyt, että on olemassa semmoinen asia kuin dissosiaatiohäiriö.
Ja mä niinku kuulin koko asiasta vasta sitten, kun mä tutustuin näiden niinku detransitioituneiden ihmisten tarinoihin, ja he mainitsi, että heistä tosi monella on dissosiaatiohäiriö. Ja jotkut heistä hän on esittänyt, että niinku transkokemus on niinku dissosiaatiohäiriön muoto. Ja mun mielestä tossa on tosi paljon perää. Että niinku mun kehosuhde on ollut vääristynyt, ja musta mun keho ei ole tuntunut todelliselta, koska mulla on dissosiaatiohäiriö. Ja nytten, kun mun niinku dissosiaatio-oireet on nyt niinku viimeisen vuoden aikana huomattavasti helpottunut, niin nyt mä oon niinku ihan toisella tapaa läsnä mun kehossa. Ja nyt niinku vasta nyt mä niinku ymmärrän, että mitä niinku mun keholle on oikeasti tapahtunut. Ja se on niinku välillä tosi pelottavaa. Se on niinku tosi pelottavaa, tosi ahdistavaa ja niinku hirveetä. Ja mä niinku oikeesti toivon, että kenenkään ei tarvis mennä mitään näitä asioita läpi. Et niinku sen takia niinku tarvitaan semmoista niinku psykoterapiahoitoa dysforisille ihmisille, missä heidät niinku ohjattais nyt niinku hyväksymään se heidän fysiologinen todellisuus. Koska se on ihan oikeesti niinku semmoinen, mitä mäkin olisin tarvinnut. Mitä... Se on, niin kuin mä olisin tarvinnut sen terapian, missä mut olisi niin kuin ohjattu käsittelemään mun niin kuin sukupuoleen liittyviä kipukohtia niin kuin jonkun ammattilaisen avustuksella vähän toisista näkökulmista, jossa mua olisi niin kuin ohjattu ymmärtämään nyt, että mistä tämä mun koko niin kuin kokemus todennäköisesti tulee. Niin kuin mä tuossa aiemmin mainitsin, niin ihmisillä, ketkä on niin kuin kokenut itsensä transsukupuolisiksi, niin heidän taustoissa on tosi paljon samoja piirteitä. Eli nyt niin kuin meillä pitäisi olla semmoinen terveydenhoitohenkilökunta, ketkä nyt niin kuin, olisi erikoistunut näihin, että he niin kuin tietäisi, että minkälaisilla ihmisillä tyypillisesti esiintyy transkokemusta. Ja nyt he osaisi kertoa sille potilaalle näistä asioista. Ja he osais ohjata sen potilaan nyt tarkastelemaan tätä niin kuin, sukupuoli- ja niin kuin kehoasiaa nyt niin kuin näiden niin kuin tekijöiden kautta. Ja jos mä olisin tiennyt noi kaikki asiat, jos mä olisin saanut sellaista terapiaa, jossa mulle olisi kerrottu näitä juttuja, niin mä en tiedä siis olisiks mä ikinä päätynyt niinku tekemään yhtään mitään näitä juttuja. Ja jos mä olisin tajunnut jo alle 20-vuotiaana, että mä oon lesbo, niin mä en olisi todennäköisesti ikinä päätynyt pitää itseäni transsukupuolisena. Mä oon siis kirjoittanut tästä mun lesboudesta nyt mun blogin puolella aiemmin. Mä teen siitä vielä niin kuin uuden videon myöhemmin, koska niin kuin mä voin tiivistetysti sanoa, että lesbous paransi mut transsukupuolisuudesta. Et mä oon niin kuin ollut oikeasti niin kuin, mä oon niin kuin yli 30-vuotiaaksi asti sillä lailla, että mä en ole tajunnut, että mä oon lesbo. Ja niin kuin tosi monet niin kuin naiset, ketkä kokee, että he on miehiä, niin he on lesboja. Että tää on nyt joku niinku lesbouteen liittyvä juttu, tää niinku tää koko transkokemus niinku hyvin monella tasolla. Ja niinku lesbous vapautti mut niinku sukupuolidysforiasta. Ja jos mä olisin nyt ollut tämmöisessä terapiassa, jossa niinku tyyliin tääkin asia olisi osattu ottaa esille, missä joku terapeutti olisi niinku ruvennut niinku vähän niinku niinku, että terapeutti olisi osannut ohjata mut niinku käsittelemään mun seksuaalisuutta, niin mä olisin ehkä tajunnut sen aiemmin. Koska siis mä oon tiennyt tosi nuoresta asti, että mä tykkään tytöistä. Ja mä oon 19-vuotiaana epäillyt, että mä olisin lesbo. Mutta sitten mun niinku suhde mun omaan sukupuoleen, eli siis mun omaan naiseuteen, oli niin kipeä ja niin kieroutunut, että mä en pystynyt kohtaamaan niinku toisen naisen naiseutta. Ja nyt kun mä pystyin, niin mulle niinku avautui ihan niinku kokonaan niinku uusi olemisen ulottuvuus, kokonaan niinku toinen todellisuus, josta mä en ollut tiennyt mitään. Ja nyt se todellisuus oli niinku, se oli niin hyvä paikka, että mä sen kautta mä niinku parannuin melkein kokonaan dysforiasta. Mä kärsin vieläkin aika pahasta dysforiasta, mutta mä huomaan, että on tietyt asiat, jotka aiheuttaa sitä. Ja nyt mä osaan niinku välttää niitä asioita. Mutta silloin mä en tiennyt niistä mitään. Mä olisin tarvinnut sen terapian, jossa mua olisi ohjattu tähän kaikkeen. Joo, ja mä nyt linkkaan tohon niinku alas sen mun lesboudesta kertovan kirjoituksen. No, tämmönen itkuvideo nyt tänään. Että jatketaan tästä.
Hyvää päivänjatkoa kaikille.